tää mun sit varmaan. Ai niin joo, me otetaan se mukaan. Me takavari poikaa se. Lentää Aleksille sinne. Noniin, sitten jaetaan pari paatumpaa. Ja huomenna opettaa, olkaa tarkkaan. Ja taas toivoa tänne kaksi Lahden yläelämän sankaria, eli Otto ja Toni. Missä on meikit? Missä on Otto Roponen? Otto Roponen on etsintä kuljettu. Missä on Otto Roponen? No ehkä se voisi siihen autolle, kun se tapahtui. No tää niin, Koskisen sedu lähetti teille. Niin, tällaiset, taasti tällaiset meikärikaan. Minkä sikäsiin te olet tuon? Mun unia, no se on ihan hyvä, että olet semmoinen. Kuus poistaa sedun Koskisen kavereen. Opettaa tietenkään puolet, voi tulla ratkumaan. Muistakaa ymmärtää poikia torstajaa, mutta niitä on pahoja. Vielä Sekolle terveisiä. Sitten mä tavasin kaiken. 11 luokan pitkän matkan ryhmän tähän eteen. Noniin. Tää on pitkä, kyllä tiedetään jo paljon, mutta mä en voi muistaa. Ei porukka. Rajoittakaa vähän. Se on säälittävää. Tässä on teille hyvä palkinto. Ja tässä on hyvää huolta. Ei saa olka, käy kahtemassa olka tänne. Joku reuvas kiittää. Mitä nyt se Otto tuli sinne? Voi käy pyörä. Otto käy pyytämässä Ootan tänne näin. Otto käy kemian luokasta pyytämässä Ootan tänne näin. Voi käy hakea venakkaan. Venakkaan, ei ole mitään. Antaa tää pakoja sillä välillä. Selvä. Vuoden takoja. Uhrautuvasta koulutyöstä. Vessi hämäläinen. Ollaan huomattu, että Vessi on ollut erittäin paljon tuntiaktiivinen ja kouluttamaan tänä vuonna. Kiitokset siitä, Vessi. Tässä sen taas näkee. Niin, viimeinen Vessi. Tunti. No, varmaan taas jossain tunnilla, että ensin on. Vessille kiitokset palkinta pitää palauttaa näin loppukuvan ottoon. Tuikaa joku hakee tästä. Vessi saa palkinta. Vessi tänne näin. Mitä? Näin. Tule tänne. Vuoden takana. Tämä on koululainen. Koulutyöstä. Saisit rahaakin, mutta ei meillä ollut. Yes! Joo! Nimen läksyä ja solariumivalossa on tehty. Ootpa ees mausia kolmaskoon. No, sitten keskiin saatte keskiviikkoa, niin euron kahdella. Noniin. Mutta jos me nähdään teet vielä kerrankin Lahden myössä, muistakaa siitä, sitä, että jos käräyttää alaikäisen, saa ilmaisen triukin. Vuoden Extreme Makeover. Olka. Yes! Olka, sun
voi kysyä, että millä eväät on tehty? Mitä? Millä eväät on saatu aikaa? Nestemäisillä. Täytyy varmaan tänään koittaa sen nestemäisen. Muistakaa, että te ikinä lähtee palkkakelassa kouluun. Ready. Ah, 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 ready. Ah